Yeah, welcome to the Aspen, California. Beautiful weather as always in California. Trolling around. Ei nää oo hyviä trolleja, nää on parempi. Nää on hyviä trolleja. Vitsi, nää on hyviä trolleja. Mikäs kylä tää on? Glenwood Springs. Extreme World. Eikö tästä joo? Tästä. Hello, good thanks. I'm coming in to register. For athletes? Yeah. Okay. Rekisteröitymään nyt tästä takaisin hotellille ja huomenna päästä itse hommi eli laskemi. Slightly stupid. Hyvän näköinen levy vuodelta 2003. Joo, mä muistan, kun mulla oli jotakin 4 vuotta, kun mä tää rokaattiin velinin kanssa. Ja iso inspiraatio on lähtenyt näiltä äijiltä. Ollaan vedetty tästä tämmöstä jerbamate hyvin terveellisen makuista juomaa. Saatiin kaikille liput ja laput kondikseen, mikä on hyvä asia, koska oli vähän jännää tossa aikaisemmin, kun ei ihan meileihin vastailtu ja muuta, mutta ei nyt on kaikki ihan hyvin, tiiäksä? Sittenkö ollaan lipalla ja ponnistetaan täysin, niin sitten vaan voi miettiä, että ei muuta kuin Buenos Airesta vaan. Tää oli Matin kunniaksi. No niin. Tulemasta. Täällä sun pytinkin. Onko? Ei muuta kuin aure voi. Nähdäänkö me kohta? Joo. Pienet sille. Kyllä. Rauhaa ja rakkautta. Mitä elämä vaatii? Lähtään kohta. Moi. Uusi päivä ja Emmi bommattu. Ihan saman värinen kuin Tuutan laudan pohja. Boom. Kauhean hieno. Ja uuteen päivään. Sori. Piti tuli puhelat mittavatta huonetta. Piti säätää vähän. Miltä siellä näyttää? Näyttää oikein mallikkaan. Siellä suksi äijät ja tytöt painaa menemään tällä hetkellä. Vielä pari tuntia aikaa meidän reeni, että käy vaan ottaa pari lämpökurvia tuolla ihan vaan rinteessä ja sitten hyppimään. Damn Breeze tulee paikalle siinä. Sieltähän lipuu. Hello. Yep. So the athlete entrance is actually at the end for the rest of the week. Is it? So, life is good. That's nice. How are you guys? Joo. Luukki, kato. Henry Lloyd. Purjehti ja unelmahousut. Näköhän on perus tällä hissillä ylös. Tuolla on meidän pissi miniparkki. Aika kiva. Hey, yo, rock and roll. Welcome to the world of extreme. Whoa!
setup erittäin kiva. Vielä vähän pitää miettiä näitä linjakkeita ja sitten aika nopeasti tulee hyödyt toistensa perään, mutta sehän on kiva, hyvä flow. Kyllä. Jaa, tää on cool, siis pretty cool, mutta reipas. Okidoki last time. Kertoisiko Koskinen? Joo, mielenkiintoa piisaa. Siis nythän lasketaan jam-sessio-formaatilla. Elikkä taitaa olla niin, että miesten karsinnoissa, niin oliko siinä nyt 50 minuuttia peräti aikaa urhoilla laskea menemään. Ja sit nuo tuomarit nyt sanoi, että pitäisi laskea sillä lailla, että pitäisi olla yksi niinku oikein bangerirani, oikein hyvä. Ja sitten sen jälkeen pitäisi laskea jotain niinku erilaisia raneja, mutta sitten taas oikein ne ei niinku ehkä kertonut hirveän tarkkaan, että mitä se erilainen nyt tarkoittaa. Siellä vähän yritettiin kysellä, että pitääkö vaihtaa kaikki hyppyrit ihan toisenmoisiksi ja kaikki reilit. No ei tiedä, että tehkää jotain semmoista erilaista ja ei tarvi olla edes välttämättä ehkä sitten triplakorkkia tai muuta, mutta jotakin erilaista. Mutta sitten jos on ländännyt vain yhden ranin, ja on sillä vaikka toisena, niin ei se sitten niin haittaa, vaikka ei ländäisi enää enempää kuitenkaan. Että ei se sitten ole kuitenkaan huono juttu, jos se jää vähän siihen yhteen. Tai ainakin silleen mä nyt ymmärsin. Että jännä nähdä. Juttu ja toivottavasti se toimii hyvin ja ns. Semmosella niinku meiningillä, että kuka laskee sen sessarit parhaiten, niin kokonaisuus ei ole vaan pelkkä se yksi. Munkin lähetetty rami pystyy vaihtamaan. Niin ja, sitähän ne tietysti sanoi siinä, että jos laskee sitä samaa ramia, vaan vaikka olisi kuinka bangeri, niin ei se sitten niinku paranna enää tilannetta. Mikä tietysti on ehkä ihan hyvä asia, että ei niinku samaa vitsiä kerro koko ajan. Uusi päivä. Uusi päivä ja uudet kujet. Tullu vähän pehmyttä lunta. Mukavaa. Ranteen verran. Mikä meisinki? Mikä tässä? Hyvä, hyvä. Tää ite? Hyvä. Hyvä pössi. Joo, nyt mennään 2000-luvun alkuun. Nose Punkin mäkkinippari feikki. Miltä rata vaikuttaa? Ois aika äijä. Rata on hyvä, mutta pitkä. Nose Punkista hapottaa. Pitkä kuin 4 vuosi. Joo, mutta hyvä. Vähän turhan tuoma pohja.
Game day, mitä sanoo hän? No mitäs minä, hyvin ja nukuttu ja innolla tota... Innolla kisaa päivä, Big Arjahan sitä ois, se eka tässä Sloopin harjoituksesta alun. Ja Bluebird! Bluebirdi. Kiinteinen myrskyä. Congratulations and thanks, Nick. Over to you guys. Oh, yeah, big shot. Mixing up filming the streets and doing contests might be a little hard and hectic sometimes, but I think he's stylish and he's got some really good. Looking out of Mount Washington. Life is real. I wasn't expecting that third cork. You know that. I'm claiming this guy. Okay. What's up, BK Live? Thank you for watching this. Thank you, Snowboarding. Thank you, Aston. Thank you, X Games. Thank you all. I love you. No niin, nyt on Ryo viimeisiä, jotka voi mennä tästä ohi, mutta ei enää Renea voi tiputtaa. No ei voi, en. Joo, kyllä. Mitä tässä tapahtuu? Long one, it's a mouthful, but it also sounds like it's really good. Woo! You gotta have that. Of course. And so, I really want to take the best and the brightest showcase with me to the athlete experience panel. So guys, what's your name? I'm Preston. And what's your take on it? Mitä tässä? Six short with great extension on his full run. That was Shit lacks. Ihan game 7, mutta game day kuitenkin. Maistuuhan tuo. Maistuu. Harmi kun meni taivas pilveen. Kuulemma vähän lumi vaihtelee tuolla pilvisyyden takia. Siellä niitä. Ylä- ja alapilvejä. Never enough finished film. Raps vaan. Oi, Jenni lähtee viimeiseen raniin. Niin, se aina näissä käy, että joskus tulee se viimeinen rani. Linssin pohjista. No mikä puivuiksi? Hyvät fiilikset on, mutta
nyt alkaa kisaa, että ihan hyvää treenistä sain, tota, lyhyet oli, mutta ihan ytimekkäät niin sanotusti, niin ei mitään, lähdetään haastamaan. Babe. Thank you. I love you too, Radner. I love you too. You got this. We got this together. Look good, right? Look good, feel good, ride good. Look good, feel good, ride good. That's the setup. Boys, yeah. Good luck. Yeah, Radner. Let's go. Let's go. Come on, bit. Yeah, Radner. Time to get number eight. Yeah, you're right. No problem. Yeah. Pikkusen lisää ryhtiliikettä sen matalle, niin se tulee siitä. Kyllä, kiitoksia. Muuten tuntuu Roni ihan hyvää. Klassinen. Jouduin toteamaan, kun lähti lipata backtrickin. Sanoin ääneen. Sit lähti. Mitä? Sit lähti. Sit lähti, joo. Back at it. Back at it. Hello. Hello. Tässä Suomi ja Norja maaottelu käynnissä. Finland and Norway, like how do you say the fight? Kiitos. What are you expecting? Oh, I'm expecting a lot. We're going to see many 16s, probably a few 18s, and a freaking good show. Ei kelpaa suomalainen tänne. No niin, viimeinen hyppy. Katsotaan mitä sieltä tulee. Reno on nelosena tällä hetkellä ja sieltä droppaa. Käskettyä. Hyvä seivi oli se viimeinen, vaikka vähän putosti sä et joo, joo. Ihan vakuuttavan näköistä menoa. Okei, okay, hyvä, hyvä. Tyyli on hyvä, hyvä on tyyli. Steez. Tänä, hyvä intro. Joo, kiitos. Mitä sitten tehdään? Oho, no, paha sanoa. Paljon siellä eli? No yksi vielä. Yksi vielä. Jännitys tiivistyy. Älä! Get out there! Jii!
amazing skate clips. Maratonin viimeistään viedään triatoniin. Polkupyöräily osuus alkakoon, eli semmonen saadaan kummusta menemään, ei muuta kuin let's go. Tires rubber on wet asphalt. But going from morning to afternoon, just 4 hours after the first event of the day. Oh yeah, here's Fridge with the long lining up. Let's see what you got here. Denveria varmaan yövymme Glenwoodissa ja kohti isännymme maata. Kiitos! Kiitos X-Games Aspeen seuraavaan vuoteen ja kyllä noita X-Gamesia vielä tänä vuonna jäljellä on, että ei mitään, painetaan hanaa.